Joo, tässä taas. No, Wagner-kapina Venäjällä sai aikaa sen, että sitten juttu vähän rauhoiteltiin ja Wagner lähti Valko-Venäjälle vähän, no, siellä lomanviettoon ja tuhlaamaan aikaansa. Mutta käykin ilmi, että Valko-Venäjä ei halua maksaa tästä ylläpidosta, koska se kuvitteli, että Venäjä maksaisi, mutta Venäjällä on vähän pulaa rahasta, niin se ei oikein halua tehdä sitä ja Valko-Venäjäkään ei halua tehdä sitä, että on kuulemma, että Wagner on nyt kai poistumassa tietyssä määrin niin kuin Valko-Venäjältä, että tässä onkin vähän mielenkiintoinen tilanne sinänsä, jos Wagner-sotilaat palaa Venäjälle, että mitä siitä sitten lähtee tapahtumaan. Eli jännitystä elämään sinänsä, että varmaan tulee jännitteitä armeijan ja muiden välille sinänsä, tai ainakin turvallisuuspalveluiden ja Wagnereiden välillä. Ainakin se yrittää varmasti riisua niitä aseista yhä enemmän ja enemmän, kai jossain määrin onnistunutkin, mutta saa nähdä sinänsä, miten käy, että Wagner palaa Venäjälle, mutta onko sillä jotain muita ajatuksia sinänsä? Niiden kapina ei onnistunut, ihmisiä ei noussut merkittävästi kapinaan, mutta ei kukaan noussut tukemaan aikaa hallintoakaan. Eli se on vähän mielenkiintoinen tilanne, missä on. Ja nyt on joidenkin mukaan, että Wagner ostella jossain alueella Keski-Venäjällä joutunut tappelemaan Venäjän armeijaa vastaan, että taistelutoimia, mutta tiedä kuinka paljon tässä on niin kuin totuutta sinänsä mukana. Vaikea sanoa, ehkä tässä muutamien päivien aikana nähdään, mitä on tapahtumassa, tai sitten ei. Mutta kumminkin, tämä hieno kapinaryhmä poistuu kai Valko-Venäjältä sinänsä. Kai se on vähän onneksi, että ei siellä aiheuta sitten ongelmia sitten mahdollisesti Puolan ja muiden vastaavien kanssa. Tosin Puolan rajalla oli vähän jännitystä ilmassa, kun helikoptereita ja muita lenteliä, jotka puhuivat, että voisiko sota laajentua? En tiedä, lähtisikö Puola kohta mukaan? Voisihan se päättää, että otetaan Valko-Venäjä kerralla pelistä pois sinänsä, että isketään sinne ja siellä hallinto voisi kaatua yksinkertaisesti, kun kansa lähtisi kapinaa sinänsä. No, siinä olisi Venäjällä ongelma, mutta siellä on kuulemma ydinaseita, että siitä tulisi vähän jännitystä vähän enemmän ilmaan, että saa nähdä, miten siinäkin käy. Mutta kumminkin tällä hetkellä Wagner-ryhmä on kai siirtymässä Valko-Venäjältä pois, ainakin näillä tiedoilla, mutta tiedän, miten siinäkin käy sinänsä. Voikohan siellä Venäjällä sitten vähän pikkuhiljaa nititsetään niitä Wagner-sotilaita, kun niillä ei ole aseistusta ja muita vastaava. Yrittyykö ne kapinaa siitä vai mitä tapahtuu, vai sieltäkö kaikki, että hei, mitä ei tapahtunut se pikkuinen palkkaneuvottelu silloin kesällä, niin unohdetaan koko juttu, eihän siitä nyt mitään tapahdu sinänsä. Saa nähdä, mitä tulee tapahtumaan. Onko se Rikos, niin se Putinin kokki enää hengissä vai kokkaileiko se jotain mielenkiintoista tässä sinänsä? Katsotaan, eikä tässä seuraavat kuukaudet kertoo, että miten siinäkin käy sinänsä. Vai onko se kokki sitten tehty lounaaksi jollekin? Tässä kaikki. Jatkuu.